Oikein hyvää alkanutta viikkoa teille kaikille. Aivan kohta on taas luvassa nauruhermoja kutkuttavaa huumoria, kun kuvaruutuihin putkahtavat mainiot kaverukset Spede, Simo, Vesku ja Hannele. Sillä on Spede Shown aika. Lumeinen sininen, paljon puhtautta, paljon kosteutta, paljon hyvää hoitoa. Luotettavan laadukas Lumene, suomalaiselle naiselle. Jos mielesi tekee jotain oikein hyvää, ota Marabu Sveitsin pähkinä. Tumma suklaa. Maitonappi rullaa. Daim. Maitosuklaa. Marabu-suklaa. Pasta, signora. Pasta bolognese, pasta carbonara, pasta della casa, lasagna, lasagna. Pasta bolognese, pasta carbonara, pasta della casa, lasagna, lasagna. Pasta bolognese, pasta carbonara, pasta della casa, lasagna, lasagna. Nyt on Ford-liikkeessä tosi tarjous talven varalle. Fiestan, Orionin tai Escortin ostaja saa talvirenkaat vain satasella kappaleella. Ajattele, mikä säästö. Ford-liikkeestä. Mitä suklaana pitkäkin on? KitKat. Sitä vaan sitä rouskuttamaan. KitKat. Suklaakatkot. KitKat. Nyt on yli 580 000 S:n pikavoittoa liikkeellä. Joko sinä olet raaputtanut omasi? Tee se nyt, ennen kuin loppuvat. Raaputa rahaa. S:stä. Kympillä. Mis me ollaan? No en mä tiedä, on niin pimeätäkin. Tuolla valo, ajetaan sinne. Tonne noin. Yli 300 Kesoil-kauppiasta palvelee sinua myös tarvikeasioissa. Nyt Kesoililla on tosi ajankohtainen valotarjous. Vasemmalle! Eiku! Juusto on aamupöydän aurinko. Siinä on paljon proteiinia. Lempeä, siilevaimentaa. Juusto on aamupöydän aurinko. Aamuvoima Altermannista. Juusto kilossa on 10 maitolitran koko ravinto. Valio tietää, miltä hyvä juusto maistuu.